A. Ahlström-osakeyhtiö on vuodesta 1851 toiminut perheyhtiö, joka on vuosikymmenten saatossa sopeutunut uusiin, muuttuviin olosuhteisiin ja ollut useasti suomalaisen teollisuuden historian käännekohdissa toimeenpanevana voimana. Taustalla vaikuttavat omistajasuvun tahto ja Ahlströmin henki. Mikä on Ahlströmin henki? Henki meidän tapauksessa on varmaan se tapa tehdä asioita, jotka ovat kehittyneet tämän pitkän historian aikana. On erilaisia juttuja erilaisista ihmisistä, jotka ovat tehneet asioita tietyllä tavalla. Ahlströmin tapa on myös se, että minusta tuntuu, että henkilökunta, joka on Ahlströmillä töissä, niin tuntee, että osakkeenomistajilla on kasvot. Kaikilla henkilökunnalla on mahdollisuus omassa aktiivisessa työssään tavata myös osakkeenomistajat. Ja se on mun mielestä tärkeää. Se on tärkeää osakkeenomistajalle, mutta se on myös tärkeää henkilökunnalle. Ahlström Voyage-näyttely antaa kattavan kuvan perheyrityksen historiasta ja elämästä 160 vuoden ajalta. Yhtiön perustaja, talollisen poika Antti Ahlström, syntyi vuonna 1827 Merikarvialla. Hän avioitui varakkaan leskirouvan Anna-Margareetta Liljebladin kanssa. Vuonna 1851 Ahlströmin liiketoiminta lasketaan käynnistyneen hoitamalla leskirouvan perintöön kuuluvaa omaisuutta. Lumppupaperitehdasta, sahaa ja myllyä. Tärkein tulonlähde oli kuitenkin Lankosken maatila, joka oli Merikarvian suurimpia tiloja. Maatila antoi vakaan tuoton, minkä ansiosta Antti Ahlström saattoi alkaa rohkeasti kehittää liiketoimintaansa. Seuraavina vuosikymmeninä hän laajensi toimintaansa laivanrakennukseen ja varustamotoimintaan. Tällöin liiketoiminta laajeni nopeaan tahtiin. Vuonna 1870 hän hankki omistukseensa Noormarkun kartanon rautaruukkeineen ja sahoineen. Samana vuonna myös ensimmäinen vaimo kuoli. Noormarkun ruukin ostossa häntä kiinnosti erityisesti ruukkiin kuuluneet laajat metsävarannot, joita hän uskoi hyödyntävänsä paremmin sahatavaratuotannossa kuin raudanvalmistuksessa. Näin tapahtuikin, ja sen jälkeen Ahlström hankki omistukseensa lisää ruukkeja, sahoja ja laajoja metsäalueita. Noormarkulla on ollut äärimmäisen keskeinen merkitys firmalle, mutta myös suvulle. Tämä on ollut paikka, jonne me mielellään ollaan tultu. Tämä on paikka, jossa me ollaan opittu tuntemaan toisiamme ja arvostamaan toisiamme. Ja se on omalta osaltaan taannut sen, että me ollaan pystytty toimimaan sukuyhtiönä näinkin kauan, joka on aika ainutlaatuista, ei ainoastaan Suomessa, vaan koko Euroopassa. Vuonna 1871 Antti Ahlström avioitui kotiopettajatar Eva Holmströmin kanssa. Yhdessä he saivat 7 lasta. Liiketoiminta laajeni seuraavina vuosina nopeaan tahtiin uusilla ruukkikaupoilla, jolloin hankittiin Kauttuan, Leineperin ja Strömforsin ruukit. Sahaliiketoiminta laajeni nopeasti myös muilla yrityskaupoilla, kuten Pihlavan höyrysahan ostolla vuonna 1889. Antti ja Eeva Ahlströmiä kiinnostivat myös kansakoululaitoksen ja kansansivistystyön tukeminen. Runsasta taloudellista tukea annettiin myös taiteen ja tieteen hyväksi. Tämän lisäksi kauppaneuvos Antti Ahlströmiä kiinnosti muun muassa naisten oikeuksien parantaminen. Vuonna 1896 kauppaneuvos Antti Ahlström kuoli, ja hänen vaimonsa Eeva peri koko omaisuuden. Hänestä tuli myös Suomen ensimmäinen naispuolinen teollisuusjohtaja.
Vuonna 1908 aloitti toimintansa A. Ahlström-osakeyhtiö, jonka ensimmäinen pääjohtaja oli pojista vanhin Walter Ahlström. Antti Ahlströmin testamentin mukaisesti yhtiön osakkeet jaettiin tasan kaikille lapsille, jolloin perheen tyttäret perivät yhtä paljon kuin pojat. Yritys on vuosien varrella käynyt aika suurten rakenteellisten muutosten lävitse. Meillä on ollut kyky vastata uusiin haasteisiin. Walter Ahlström johdatti yhtiön uusille urille. Vuonna 1909 Varkauden tehtaiden oston myötä alettiin Varkauteen kehittää modernia puunjalostusteollisuusintegraattia. Walterin johtajuuskaudella yhtiön arvo peräti 7-kertaistui ja yhtiö toimi monialayrityksenä. Walter Ahlströmin kuoltua vuonna 1931 tuli yhtiön johtoon hänen tyttärensä Mairen aviomies Harry Gulliksen. Maire ja Harry Gulliksen olivat kiinnostuneita modernismista ja sosiaalisesta vastuusta. Tutustuminen samanhenkisiin Aino ja Alvar Aaltoon tuotti mielenkiintoisia hedelmiä, kuten Artekin perustamisen vuonna 1935 ja maailmankuulun Villa Mairean rakentamisen vuosina 1938 ja 1939. Aallot olivat mukana useissa yhtiön projekteissa eri puolilla Suomea. Yhtiö otti merkittävän kansainvälistymisen askeleen vuonna 1963, jolloin A. Ahlström-osakeyhtiö hankki omistuksensa pohjois-italialaisen Cartiere Giacomo Bosson. Ahlströmistä tuli täten ensimmäinen suomalaisyhtiö, joka teki ulkomaisen yrityskaupan. Vuonna 1982 yhtiön pääjohtajaksi tuli vuorineuvos Christer Ahlström ja hallituksen pääjohtajaksi Johan Gulliksen. Tällöin alkoi yhtiön laajamittainen kehittäminen saneeraamalla, mutta toisaalta myös investoimalla runsaasti. Merkittäviä tapahtumia olivat kaupat Enso Gutzaitin kanssa. Vuonna 1986 myytiin Varkauden tehtaat ja vuonna 1992 Varkauden laajat metsäalat, noin 100 000 hehtaaria. Kertyneitä varoja sijoitettiin erilaisiin investointeihin, kuten erikoispaperituotannon kehittämiseen. Vuonna 2001 yhtiön täytettyä 150 vuotta jaettiin vanha A. Ahlström-osakeyhtiö 3 erilliseen yhtiöön. Ahlström Oyj:hin, Ahlström Capital Oy:hyn sekä uuteen A. Ahlström-osakeyhtiöön. Jakautumisen syynä oli halu viedä Ahlström Oyj pörssiin lisäpääoman saamiseksi. Nykyisen A. Ahlström-osakeyhtiön liiketoiminnat ovat metsätalous, kiinteistöt, vierastoiminta, laskentapalvelut ja luontopalvelut. Vuodesta 2001 ollaan johdonmukaisesti vahvistettu yritystä. Me ollaan rakennettu vahva tase yritykselle. Tänä päivänä yhtiö on hyvinkin kannattava. Tämä antaa meille hyvät edellytykset lähteä kehittämään tätä yritystä eteenpäin. Ne tavat, jota me arvostamme, on varmaankin se, että me ollaan opittu kunnioittamaan niitä ihmisiä, jotka on tälle firmalle tehnyt työtä. Me arvostamme työntekoa, rehellisyyttä ja se, että me hoidamme meidän henkilökuntaa ja me vaalimme meidän esi-isiemme historiaa ja mitä se merkitsee meille.